No hyvä. Hienosti. Kyllä on semmoinen honkku, että elää ihan minun kiinnittää. Katsotaan, tuosta oksasta on tippunut ainakin iso oksa, niin siitä lumet kyllä pikku alata, mutta alaosassa on. Mutta kun näet tätä, eihän sun se painanut tuon lumiläijään tuossa alhaalla, näetkö? Niin. On se käynyt ainakin. Täällä on paukku. On jo, mä annan sen toisen paukku. Ihan kestä summasaa saa ruveta. Joo, no niin, ihan totta. Tehdä, eikä se pahu mitään. Joo, on se näkyy tuota, on painunut tuo lumi. Sen tuo repu. Tässä tuota, mä rupesin työntämään, niin heti rupesin kyllä murina kuulumaan. Joo. Joo. Pysty kun ei näe tuu. Tuu saattavan reikä tuonne.
No niin, hyvä. Nyt riittää. Riittää. Annahan se puu muukko. No niin. Anna muukko vaan nyt, kun tää on saa. Ei se saa reikä, kun ei mene silloin vetämään. Kato, kun tuota. Elä. Annahan minä paan tänne. Tänne pannaan niin tänne.